Moikka! Tällä videolla mä kerron teille meidän Tanskan seikkailusta. Kesällä 2024 me lähdettiin 300 seikkaille Tanskaan polkupyörillä, kuten kuvasta näkyy. Siinä on Mimmi. Tunnetaan, oltiin kämppiksi ja ollaan kavereita vieläkin. Sitten on minä tuossa keskellä, eli Josefine, ja sitten Iivari. Mun lapsi on tuolla kärrissä. Ja tällä kokoonpanolla me reissattiin Saksassa ja Tanskassa. Tässä näette tämän karkean suunnitelman meidän reissusta. Me tehtiin Google Mapsiin tämmönen, kun sinne voi tallentaa niitä kohteita, niin tehtiin tämmönen lista tämän reissun kohteista, mitä mahdollisesti haluttaisiin nähdä ja missä on jotain mielenkiintoista. Ja sitten tarkoitus, ja miten se myös toteutettiin, oli se, että sitten lähempänä katsottiin vähän, että mihin suuntaan lähdetään ja mitä juttuja ehittäisi mikäkin päivä katsoa ja mikä sitten, mitenkä se siitä reitti ja päivät muotoutuu. Tuolla on ympyröity punaisella toi Travemünden satama Lübeckin lähellä, mistä me sitten lähettiin. Ja Nuolten osoittamaa suunta kierrettiin. Ja tämä karkea suunnitelma toimi. Alun perin oli tarkoitus mennä laivalla Suomesta Ruotsin puolelle ja sieltä junalla Kööpenhaminaan, mutta siellä ei junayhteydet nyt ollut oikein pyöräystävällisiä, niin sitten me otettiin laiva tonne Travemünden satamaan. Tässä on meidän tavarakasa ennen pakkaamista. Hankin tätä reissua varten pyörälaukut, että oli kätevä kuljettaa tavaraa. Ja uutena tarvitsisi hankkia oikeastaan ne pyörälaukut, sisäkumit ja sitten renkaanvaihtovälineet. Ja sitten tuo Suomen lippu, joka laitettiin liimalla kiinni tuohon pyöräkärrin salkoon. Tässäpä on minä ja Iivari lähdössä Kuopiosta liikenteeseen. Me lähdettiin junalla kohti pääkaupunkiseutua. Siellä oltiin yksi yö Mimmin porukoitten luona. Ja sitten lähdettiin seuraavana aamuna kohti Vuosaarta ja laivaterminaalia. Säästettiin vaivaa sillä tavalla, että saatiin autokuljetuksella meidän pyörät ja tavarat sinne Vuosaareen. Niin ei tarvinnut sitten niitä kuljetella lähijunassa ja metrossa. Siinäpä sitten odoteltiin laivaterminaalissa pyörien kanssa, että oli ihan tosi siisti. Jotenkin tässä se tunnelma pääsi nousemaan, kun tuolla oli muitakin pyöräilijöitä. Ja sitten se konkretisoitu, että ei vitsi, mulla on ihan oikeasti jo täällä niin kuin jonossa tänne laivaan ja täällä on muitakin seikkailijoita ja ai että ihanaa. Laiva lähti Suomesta kello 15 ja sitten se oli perillä Saksassa kello 21. Eli siinä oli ihan hyvä aika puuhailla kaikkea. Meillä oli oma hytti. Sitten me käytiin uimassa siellä. No uimistahan se on se porealtaassakin oleminen ja saunassa oleminen. Ja sitten syötiin. Matka sujui rattoisasti. Kello 21 oli tämä laiva perillä sitä Saksan aikaa siellä ja heti siinä satama-alueen ulkopuolella on tämä Travemünden leirintäalue. Ja meillä oli siihen varattu telttapaikka ja me mentiin sinne sitten kasaamaan telttaa ja tekee iltahommat ja oltiin häkeltyneitä, että jaahas, tästä tämä nyt sitten lähtee. Mielikuvat aurinkoisesta ja lämpimästä pyöräretkestä alkoi kyllä murentua heti ensimmäisenä aamuna, koska silloin satoi vettä ja sitten me oltiin, että ei vitsi, että katsottiin sadetutkia, katsottiin ennustetta, että missä välissä lähdettäisiin ajamaan, niin sitten me tultiin siihen tulokseen, että no pakko meidän nyt on vaan lähteä ajamaan, että ei me nyt tänne olla voitu tulla niinku kyttäämään niinku tätä sadetta siitä, että mennäkö vai eikö mennä, ja sitten me lähdettiin ja tässä toinen kuva näyttää sitten, että ollaan ihan puhkipoikki läpimärkiä ja syömässä tuossa semmoisessa pienessä kahvilassa ruokakaupan yhteydessä jotain evästä. Heipä hei! Täällä ollaan leirintäalueella. Että missä kohdassa linnussa tämä on? Varmaan Siivessä. Tässä on meidän pyörät. Hieno leirintäalue on. Meillä on tässä oma pieni ranta. Tosi iso leirintäalue jatkuu tuonne toiseen suuntaan ja uima-altaat ja leikkipaikat ja
Nyt lähdetään tekemään ruokaa tuonne. Tässä on niin tuuli tässä rannassa, että ei jäädä tähän tekemään. Jokaisen päivän päätteeksi tässä videossa on sitten aina karttakuva siitä, että mistä mentiin, minne mentiin, ja ne on otettu tuolta Google Mapsista. Näistä meidän mitatuista kilometreistä puuttuu semmoinen ylimääräinen pyöriminen, jota loppujen lopuksi tuli oikeastaan todella vähän. Mutta tässä on meidän ensimmäisen pyöräilypäivän reitti. Sunnuntai-aamuna herättiin ja laitettiin kamppeet kassaan ja lähdettiin tutkimaan tätä Plöniä. Semmoinen pieni paikka, siinä oli tommonen hieno linna. Syötiin jätskit ja sitten lähdettiin jatkaa matkaa kohti pohjoisempaa. Me oli tarkoitus päästä siis mahdollisimman nopeasti Tanskan puolelle, koska siellä on ilmasta yöpyä niissä sheltereissä. Saksan puolella meidän oli pakko ostaa aina leirintäalueen majoitus. Mennäänkö? Reissun 3. telttayö oli hirveä, koska noin juhli ikuisuuden. Sitten mä heräsin johonkin luultavasti villisiä röhkintää. Ja sitten jotenkin varmaan kroppa ja mieli oli niin väsyneitä tästä. Ne ei ollut vielä tottunut tähän reissuun. Päivä oli kiva, yö oli hirveä, mutta onneksi yökin loppui joskus ja päästiin jatkaa matkaa. Mentiin tuommoisen Rendsburg-nimisen kaupungin läpi. Ja siinä on erikoisuutena tuommoinen rautatiesilta, joka kulkee sen koko kaupungin päältä. Ja sitten toi kuva tuossa vasemmalla, niin se ei ole lossi, vaan se on semmoinen eräänlainen hissi. Tai se roikkui tuosta sillasta vaijerilla ja se meni niin kuin vastarannalle, joen vastarannalle toi koko hökötys. Oli aika hieno. Sitten ruokakaupan kautta kohti majoitusta ja oli aivan ihanaa edellisen hirveän yön jälkeen, että Mimmi löyti meille tommosen maatilan, missä oli siis majoituspalveluita. Tai tällä tarkoittaa sitä, että vuokrasi niin kuin telttapaikkoja ja sitten siellä oli asuntovaunuja sillä tavalla, että ihmiset piti niitä vähän niin kuin kesämökkeinä. Vähän niin kuin Suomessa on siirtolapuutarhoja, niin siellä näytti olevan semmoisia niin kuin sama juttu, mutta että siellä oli niitä asuntovaunuja. Toi oli niin ihana, me oltiin, että ei vitsi, pitäisikö jäädä tänne toiseksikin yöksi, mutta kyllä me sitten jatkettiin matkaa. Tässä on Mimmi ja Iivari kahtomassa karttaa siellä maatilalla aamulla, että mihinkäs suuntaan tästä lähettäisiin liikkeelle. Mentiin Sleisviikkiin isoon leikkipuistoon ja katseltiin siinä vähän uimarantaakin. Ja sitten pyöräiltiin maalaisteitä pitkin tonne Jarplundin leirintäalueelle. Täällä menee hyvin, tänään on pyöräilty jotain yli 50 kilsaa. Tuolla on meidän leiri. Huomenna mennään Tanskan puolelle. Mimmi ottaa lepoa. Kohta mennään tonne Pisulle pesulle ja tekemään iltapalaa. Jos joskus liikutte Flensburgissa päin, niin käykää tuossa merimuseossa. Se oli niin hieno. Siinä oli tosi paljon kaikkea mahdollista, mitä sai kokeilla ja kahtomista, monta eri rakennusta, monta eri teemaa. Toi on semmoinen historiallinen satamakaupunki. Niin kannattaa käydä tuolla. Ja sitten tässä on kuva siitä, museon lähellä on tommonen kuja, joka on niinku ilmeisesti se tuon kaupungin turistikuja, missä täytyy kaikkien käydä ottamassa valokuva itsestään, joten mekin käytiin siinä ottamassa. Tässä näette kuvassa on Mimmi poseeramassa. Vihdoin keskiviikkoiltana 19.6. pyöräilimme Saksan puolelta Tanskaan. Siitä meni hienosti pyöräkaista vaan ja EU-lippu liehu ja oliko siinä kaikki Pohjoismaiden liputkin siinä taisi olla, mutta varsinkin Tanskan ja Saksan liput. Ja siitä ei ollut pitkä matka tähän meidän yön majapaikkaan. Tuohon laitettiin teltta pystyyn ja ruvettiin iltapalalle ja nukkumaan. Ja oli ihanaa olla Tanskan puolella.
Sittenpä sieltä herättiin Tanskan puolelta ensimmäiseltä yöltä ja aamuhommien jälkeen lähdettiin pyöräilemään. Ja Tanskan puolella heti sieltä rajalta lähtien ne pyörätiet oli vaan niin paljon parempia ja se liikennekulttuuri niin paljon parempaa, että mekin ajettiin siellä sit maaseututietä pitkin, missä ei ollut pyörätietä erikseen, mutta et ihan sama kuka siellä tuli vastaan, niin ne väisti pyöräilijää ihan eri touhu kuin Suomessa. Tönderpaikkaan saavuttaessa etittiin meille ruokaa ja sitten sporttibaari, että päästiin katsoa jalkapalloa. Sillä oli vieläpä Tanskan peli sinä iltana. Ja Tanskassa sinne baariin pääsi tuommoinen 3-vuotias ja sitten sinne sai vie myös omat ruuat. Niin siellä me syötiin ranskalaisia ja kebappia ja mitä meillä nyt olikaan ja katsottiin peliä. Oli hieno tunnelma. Tultiin tämmöiseen paikkaan. Me nukutaan tänä yönä tommosessa laavussa. Kaikki tallella. Tässä vaiheessa alkoi jo päästä tähän pyöräilyn makuun. Jotenkin se vaan rullasi niin hyvin täällä Tanskan puolella ja varmaan keho ja mielikin oli tottunut. Ja tässä pidetään taukoa kirkon pihalla. Ne oli yleensä hyviä paikkoja pitää taukoa, koska siellä oli juomavettä tarjolla ja myös vessa auki. Ei kaikkialla, mutta suuressa osassa. Ja sitten jatkettiin matkaa tonne Tanskan länsirannikolle. Täällä ollaan meren rannalla. Tämä. Joo. Hyvä. Nyt meillä on 2 lempparia. Meidän matka jatkui Vandösaarelle asti ja sinne meni semmonen nousuveden valtaama tie, joka oli nyrkin kokoisista kivistä tehty ja se oli koko reissun vaikein tieosuus. Se oli aivan uskomattoman vaikeaa pyöräillä. Se oli muistaakseni 6 kilometriä se tie sinne. Ja me ajettiin ja satoi siis niin paljon vettä ja oli satanut jo monta tuntia sitä vettä, että Iivari oli siellä kärrissä silleen, että tänne sataa vettä, vaikka siellä oli sadesuojat ja kaikki. Ja sitten kun me vihdoin päästiin sinne Mandöön, sinne saarelle, missä oli tarkoitus, että olisi se meidän leiripaikka, laavu, niin se oli niin märkä, että se oli satanut sinne peräseinään asti sitä vettä. Ja sitten se nurmikenttä, mihin me olisi pitänyt laittaa teltta, niin siinä oli vettä. Kun sä kävelit, niin tuli vaan sille litslats. Ei siihen voinut laittaa. Me mietittiin, että nyt ei ole todellista oikeasti. Ei voi mitenkään olla todellista tämmöinen. Ja mietittiin jo, että me nukutaan siinä leirintäalueen siinä niin kuin rakennuksessa, missä on keittiö ja sohvat ja ruokapöytä ja joku telkkari ja lukunurkka, että nukutaan siinä, että ei tästä niinku, että me ei voida tätä telttaa kasata tänne niinku veteen. Niin sitten mä ajattelin, että mä käyn kuitenkin katsoa vielä ne mökit, leirintäalueen pienet mökit. Että olisiko siellä avain, tiedätkö, jossain piilossa. Ja sehän oli ovessa. Ja me mentiin sinne ja ajattelin, että me maksetaan huomenna tää. Koska ei siellä tietenkään ollut ketään enää siihen aikaan niin kuin paikan päällä. Ja se oli ihanaa, koska me laitettiin mökkiin patterit täysille, tehtiin ruokaa, kuivattiin kaikki kamppeet. Meistä valui niin paljon vettä sinne, että meidän piti niinku pyyhkeellä pyyhkiä sitä ulos ja sitten rutistaa se sinne kuistille. Se oli kyllä aikamoinen seikkailuilta, seikkailupäivä. Huhhuh. Sitten me oltiin lauantai-aamuna taas lähtövalmiita, kamat oli pakattu tuolta mökistä mukaan ja lähdettiin sinne paikalliselle kaupalle, joka oli ihan siinä vieressä, semmoinen pieni söpökauppa ja siinä sitten leirintäalueasiat hoidettiin ja he sitten houkutteli sieltä meidät jäämään juhannusjuhliin. Siellä oli siis paikalliset juhannusjuhlat silloin samana iltana. Ja me ajateltiin, että no joo, jäähän vaan, että tutkitaan tätä saarta ja pidetään tämmöistä turistipäivää täällä, että minnekäpä meillä hoppuja. Sitten me tutkittiin siellä sitä luontoa ja siellä oli upea vanha kirkko ja kaikenlaista. Ja illalla sitten sinne juhannusjuhliin, siellä oli paikallisia sillä saarella tehtyjä herkkusia ja hirveästi ihmisiä vanhassa ladaussa, oli upea tunnelma.
Ja sitten juhannuskokon polttaminen tietenkin. Erikoisuutena siihen suomalaiseen juhannuskokkoon, että tuolla kokossa oli semmoinen niin kuin noitanukke ja siihen oli laitettu semmoinen ilotulite, mistä kuuluu semmoinen kova, vähän niin kuin tosi kova kirkuminen. Niin se oli aika karu. Mutta oli kyllä hienot juhlat ja aivan upea saari. Ja Mimmi taisi haaveilla, että se joskus palaa tonne saarelle, koska se oli niin ihana paikka. Ja mäkin kyllä haluaisin palata sinne saarelle vielä. Sunnuntaina oli aika sanoa Mandoille heipat ja me lähdettiin tuommoisella traktoribussilla sieltä pois, koska me ei haluttu enää pyöräillä sitä hirveätä tietä. Ja Iivari oli innoissaan noista busseista myös, joten niillä mentiin. Näin sitä ajetaan. Onko Mimmi vielä ylhäällä? On. Eli tässä vielä kartalla tuolta Mandopyystä lähettiin ja mentiin toi meressä kulkevaa tietä pitkin sillä traktoribussilla tonne merikeskukselle. Siinä piettiin vähän evästaukoa. Ei käyty siellä keskuksella, koska siinä oli aika kalliit liput ja se ei ehkä nyt ihan kohdannut meidän kiinnostusta kuitenkaan, vaikka se oli semmoinen luontokeskus. Ja sitten siitä lähdettiin pyöräille tuonne Ribeen pienen evästauon jälkeen. Mä olin ostanut sieltä Manden kaupasta sitä juhannusjuhlien perunasalaattia ja se oli niin hyvää. Se oli niin hyvä. Kyllä sillä sitten jakso ajella ja oli ihana lähteä ajelemaan tuommoisen taukopäivän jälkeen. Ja vieläpä kun aurinko paistoi ja oli nätti keli. Sitten me saavuttiin Ribeen. Siellä tehtiin silleen, että me ja Iivari lähdettiin katsoa tätä Tanskan suurinta leikkipuistoa. Se oli upea ja mahtava. Ja Mimmi lähti tekemään kaupunkikierrosta. Sitten myöhemmin tavattiin ruokakaupalle ja lähdettiin etsiä leiripaikka. Siellä iltahommat ja ei muuta kuin Ennen reissua me mietittiin, että miten meille riittää tilaa näissä sheltereissä, koska nämä on aika suosittuja. Mutta Keski-Euroopassa ei vielä ollut lomakausi, joten tuolla ei ollut juurikaan porukkaa. Että oikeastaan tämä suoja oli vasta ensimmäinen, milloin siellä oli joku toinen pyöräilijä. Ranskalainen nainen oli tuossa yhden yön meidän kanssa. Ja tästäpä me sitten aamulla jatkettiin matkaa takaisin sinne Riben keskustaan, uudestaan leikkipuistoon porukalla ja sitten tekee vielä kaupunkikierrosta. On tosi nätti paikka. Jos liikutte tuolla päin, niin suosittelen kyllä käymään Ribessä. Se oli tosi paljon museoita, vanhoja rakennuksia ja vaikka mitä. Tämän yön majapaikka on tällainen, missä on lampaita, huussi, juomavettä. Sitten on tämmönen, missä on ihan pöytäkin täällä laavun sisässä. Mille laitat kuvan? Ritva mummille laita videon. Haluatko sanoa Ritva mummille Anttiukille jotain? Joo. Tuu sanomaan. Sano siihen. Tähän. Niin. Että nyt ollaan Mimin kanssa tämmöisessä laavussa. Tämä paikka oli yksi mun lemppareista tällä reissulla. Tämä oli tämän kylän ylläpitämä laavu. Tuossa oli myös huussi ja vesihana. Ja huussista löytyi myös sähköt. Eli saatiin ladattua meidän puhelimet ja powerbankit. Ja tämä oli niin siisti ja ihana, jotenkin niin todella ihana tunnelma tässä koko paikassa, että voi jumpe. Ja sitten Mimmi ja Iivari suunnitteli, että ne muuttaa tonne laavuun asumaan. Saa nähdä toteutuuko se joskus. Tanskassa ei ole itikoita, niin siellä pystyi nukkumaan näissä laavuissa tälleen. Kyllä nukutti hyvin. Ja sitten me laitettiin kamat kasaan ja lähdettiin ostaa jätskit kylän kaupasta ja ajamaan kohti Kristinelys-nimistä paikkaa. Tämä oli ihan todella hieno paikka. Tässä oli paljon näitä sheltereitä, ne piti varata etukäteen siitä sovelluksesta. Sitten siellä oli lintutorni, sitten lähti luontoreitit. Mimmi kävi kävelemään jonkun luontoreitin siitä, meidän Iivari ei jaksettu. Ja sitten siinä päärakennuksessa siellä oli siis juomavettä, sitten oli vesivessat ja sitten siellä oli luontonäyttely. Ja tämä oli kyllä todella hieno, aivan upea. Suosittelen taas kerran kaikille
tähän väliin vähän pidempi tarinahetki meidän reissun mun mielestä jännittävimmistä hetkistä, jotka tapahtuivat siis tänä kuluneena päivänä matkalla edellisen yön yöpaikasta tähän Kristinelystin yöpaikkaan. Kartassa on ympyröity tuommoinen metsäalue, ja mehän tietenkin mentiin siitä läpi. Ja oltiin ajettu helteessä ihan liian kauan. Oltiin ihan silleen, että nyt vaan otetaan toi suorin reitti tosta, ei lähdetä kiertelee. Me saavuttiin sinne portille ja siinä oli ohjeet, että älä lähesty eläimiä ja älä ruoki niitä ja kaikkea tämmöistä. Me ajateltiin, että no vähän epäilyttävää, mutta mennään nyt vaan, kun kerta tässä ei ole mitään porttejakaan, että kai tänne nyt saa mennä. Ja sitten me lähdettiin sinne menemään ja sitten me jotenkin tajuttiin jossain vaiheessa, että se on siis villisika-metsä. Ja oli niin kuuma, että ette voi sitä ei ikinä voi kuvitella, miten kuuma on ennen kuin on siellä kuumuudessa. Ja pyöräiltiin hirvetä kyytiä ylämäkkeä, pientä ylämäkkeä oli koko ajan. Ja mulla oli Iivari sitten kärrissä ja mä mietin, että se saa kohta jonkun lämpöhalvauksen. Se nukkui siellä. Mulla valui hiki, Mimmi oli ihan puhkia. Ajettiin. Sitten mä ajattelin, että eikö tää mehtä niin kuin lopu ikinä. Se oli myös jotenkin tosi semmoinen ahistava tunnelma. Ja tuntui, että joku tuijotti sua. Luultavasti kaikki villisijat tuijotti meitä sieltä metsästä. Että mitä ihmettä nämä tyypit täällä tekee. Ja ajettiin ihan sikana, että pakko pysähtyä siis juomaan. Koska ei tuntuu, että järki lähtee siitä, että kun on niin kuuma. Pysähtyi juomaan ja nosti Iivarin pois kärristä. Se jo itki, että sillä kyllä ihan kauhean kuuma. Ja sitten että nyt on pienesti hörpötty vettä, että nyt vaan yritetään jaksaa ajaa, että ei tässä voi olla enää kauan jäljellä. Ja sit me nähtiin ne villisijat. Olisiko 200 metrin päässä? Ehkä. Olen aika huono arvioimaan mittaa. Mutta siis siinä oli poikasia siinä tiellä. Ja mä pysähyin ja mä sanoin, että jos tossa on poikaset, niin ne aikuiset on lähellä. Ja ne voi olla aggressiivisia meitä kohtaan. Ja sitten mä rupesin huutaa niille, että menkää pois siitä. Ja Mimmi oli silleen, että älä huuda niille. Ja Iivari oli, että mitä, missä. Ja sitten ne meni sinne mehtään ja mä näin myös ne aikuiset villisijat siinä. Nekin luikahti sinne mehtään, kun yksi niistä nousi siihen tielle niin katsomaan, että okei, tuolla on ihmisiä. Ja sitten ne kaikki pokeni mehtää. Ja sitten me ajettiin ihan täysiä sitä tietä eteenpäin, kun ne väisti. Ja nähtiin portti. Ja mä oon ikinä ajanut pyörällä niin kovaa, kuin silloin, kun mä näin sen, myöhemmin tällä reissulla ajoin kovaa, mutta se oli myötätuulen vaikutusta. Mutta tässä vaiheessa ajoin siis niin kovaa, kun hikisestä minusta lähti, ja kun me päästiin siinä portin se ei ole sportti, vaan niiden aidan tolppien niin toiselle puolelle, niin kyllä helpotti. Ja jälkikäteen tutkin tätä asiaa, että mikä paikka tämä oli. Niin tätä mainostaa semmoisena iloisena metsänä, että tulet tänne ja voit nähdä eläimiä. Ja mä oikein tiedä, että olisiko me siltikään oltu kovin iloisia nähdessämme villisikas. Me olisi nähty nämä iloiset mainokset jo etukäteen vai vasta nyt jälkikäteen. Mutta se oli todella kuumottavaa. Siinä luontokeskuksessa oli sellaiset lokerot, minne sai jättää tavaroita. Se oli ihanaa, koska sitten me saatiin jättää lukkojen taakse meidän tavarat. Ja lähdettiin ajaa kohti Legolandia. Ja sielläpä päivä sitten menikin siitä avaamisajasta sulkemisaikaa asti. Legolandin jälkeen lähdettiin ruokakaupan kautta takaisin tänne meidän shelterille ja pesasin siinä pyykit sitten vielä, kun oli kerta vettä tarjolla. Ja matkaa ei tullut paljon, se oli päälle 10 kilometriä, kartan mukaan 12 kilometriä ajoa suuntaansa. Ja edullinen majoitus, koska muistaakseni se oli 4 euroa per yö tässä shelterissä. Legolandin omissa majoituksissa olisi voinut laittaa 2 nollaa sinne perään. Alun perin meidän piti mennä kaupunkiin asti, mutta me jäätiin pitää myrskyä tämmöisen shelteriin. Mimmi kävi ostaa meille kuvassa näkyvät myrskyherkut ja siinä odoteltiin ukkosrintamaa, mutta se ei koskaan tullut suoraan meidän päälle asti. Vettä kyllä tuli. Tämän majan lähellä oli vesivessat ja latauspiste ja semmoinen yrttiviljelmä ja nuotiopaikkoja. Tämän päivän majapaikkamme on tässä. Tällainen.
Tuolla on lisää. Mennäänpä sisälle. Tällaisen esittelyvideon. Tuolla videossa on myös kuva. On. Ota musta kuva. Sikalle ja Vionalle ota kuva. Tuliko Fiona kuva? Näytä. Ota. Ota kuva. Ota, kun mä otan video. Tästä pyöräiltiin eilen. Ja tää alue on niinku vanhaa junapohjaa menee toi reitti. Täällä on tämmönen näyttely. Goldingissa mentiin tämmöisen Goldinghouse-linnaan ja se oli niin hieno. Se ei kuvissa näytä hienolta, mutta se oli niin upea. Menkää paikan päälle kokemaan. Se siellä pääsi tosi korkealle sinne niin kuin tähystystorniin. Ihan siis jännitti olla siellä ja sitten siellä pääsi käymään jossain kellarissa ja siellä mentiin sinne tänne tuonne rappusia ylös alas kierreportaita. Ja siellä oli vaikka minkälaisia näyttelyitä. Oli aseita ja astioita ja juhlapukuja ja mitä kaikkea siellä oli. Se oli todella hieno paikka. Goldingista matka jatkui sitten maalaisteitä pitkin ja oli pakko käydä tuolla meressä uimassa. Tällä lähinnä seisoin rannassa ja odotin, että aalto tulee mun luokse, koska siellä tuuli niin kova oli niin isot aallot. Siinä oli vaikeuksia saada rangian tulta, koska tuuli niin paljon. Kauaa ei siinä viihytty, mutta sitten lähdettiin jatkaa matkaa. Mentiin kirkon pihaan tämmöiseen laavuun. Se oli nätti paikka, siellä oli kukkasia ympärillä ja vesivessa oli taas auki. Ja siellä oli latauspistokkeet, saatiin ladattua kännykät ja powerbankit. Kartta kuvaa vielä tästä päivän reitistä. Mentiin sen Vähäbeltin sillan yli. Se oli ihan tosi korkea silta ja siellä tuuli, se oli jännittävää. Ja se oli niin jännittävää, että se oli ihan hirvittävää. Ajoin tosi kovasti, että pääsee vähän äkkiä ohi. Ja toi kohta oli vähän, toi sillan ylityksen jälkeen oli vähän nihkeä pyöräiltävä, koska siinä oli niin paljon sitä autoliikennettä siinä samassa kohdassa. Että aika äkkiä käännyttiin tonne maalaisreiteille ja se oli ihana valinta. Odenseen mentyä ruvettiin miettiä, että missä me ollaan yötä, mutta niissä selttereissä luki kaikissa kommenttikentissä, että siellä on joko nuorisoa tai rottia yöaikaan, joten ei kiitos. Saatiin onneksi sitten mummi sponsoroimaan meille yksi hotelliyö. Me otettiin Airbnb. Se oli ihanaa, pestiin pyykkiä ja herkuteltiin ja katsottiin jalkapallopeliä. Sunnuntaina tehtiin sillä tavalla, että mä ja Iivari lähdettiin tonne Rautatiemuseoon. Se oli valtava rautatiemuseo. Me oltiin siellä koko päivä. Ja se oli aivan huikea. Menkää ja kokekaa itse. Ja samaan aikaan Mimmi kävi sitten H.C. Andersenin museossa ja näyttelyssä ja pyörimässä siellä ympäri kaupunkia. Ja me lähdettiin sitten Iivarin kanssa myös pyörimään sinne puistoihin tuon meidän museojutun jälkeen. Ja illalla me sitten tavattiin ja lähdettiin syömään ja päätettiin, että no otetaan vielä yksi hotelli. Kello oli niin myöhä, että ei me enää lähdetä pois kaupungista minnekään etsimään. Ja meillä oli seuraavalle päivälle vielä suunnitelmia. Joten me oltiin vielä toinen yö sisätiloissa tuolla Odensessa. Maanantain ohjelmassa oli meriuimalassa käynti. Siellä oli sauna, oli ihana päästä saunaan. Sen jälkeen käytiin syömässä ja sitten lähdettiin jatkaa matkaa. Poistuttiin Odensesta kohti etelää takaisin maaseudulle. Olisi ollut 4 kilometriä enää jäljellä meidän yöpaikkaa ja sitten katsottiin, että kappas, taitaa rengas olla tyhjä ja niinhän se olikin ja ei muuta kuin talutushommi. Leiripaikalle tultua mä rupesin tekemään ruokaa ja Mimmi rupesi korjaa sen pyörää, mutta siinä selvisi semmoinen homma, että eturenkaaseen oli sopiva työkalu, mutta takarenkaaseen ei sopinutkaan sama työkalu, vaan siihen tarvitsisi eri kokoisen. Ja sitä ei tietenkään ollut. Ja sitten mä usutin Mimmin lähteä hakemaan sitä työkalua tuolta naapuritalosta. Siinä oli semmoinen vanha talo vieressä, että mene sinne
Ja Miimi tuli sieltä sitten takaisin ihmisen kanssa, jolla oli mukana työkalut. Ja hän osasi vaihtaa sen pyörän renkaan ja korjata sen kumin, tai siis vaihtaa kumin. Ja pyörä oli ajokunnossa. Ja tämä oli aivan ihanaa. Onneksi uskallettiin avata suu ja pyytää apua. Sille edellisen illan renkaanvaihtoapurille vietiin postilaatikkoon tämmöinen kiitoskirje, missä oli meidän kuva ja sitten kiitosteksti auttamisesta. Siitä sitten jatkettiin pyöräkauppaan ja siitä kohti etelää. Mentiin Svendborgiin ja siellä sitten laivaan ja lähdettiin seuraavalle saarelle. Toi satama ja polkupyörät ei ollut oikein onnistunut. Kuitenkin sitä saarta, minne me oltiin menossa, mainostettiin yhtenä niin kuin kohteena pyöräilylle, mutta sitten satama oli tosi kämään, että meille vaan huudettiin, että me oltiin väärässä paikassa. En tiedä, mutta päästiin kyytiin kuitenkin. Saarelle päästyä etittiin meille leiripaikka. Tässä kuvassa minä ylistän tofua, koska vihdoin löydettiin tofua. Ihanaa ja oli aika nälkä. Ja sitten Iivarin raukka oli vain tuolla teltassa, koska siellä tuuli ihan tosi paljon. Niin, tuolla on meidän teltta. Sitten tästä laskeutuu rappuset tämmöiselle niinku pieni rinne. Ja tuossa on sitten meri. Tässä vaiheessa reissua meidän piti ruveta miettimään, että montako yötä meillä nyt onkaan jäljellä. Ja ajastaa se sillä tavalla, tämä meidän toiminta, että me ollaan sopivassa ajassa takaisin siellä Travemünden satamassa, että me ei jäädä Suomen laivasta pois kyydistä. Ja tässä oli sitten tämä meidän suunnitelma, että ollaan vielä 2 yötä Tanskan puolella laavumajoituksessa ja sitten laivalla tuolla, missä alhaalla näkyy laiva, niin siitä menee se reitti Saksan puolelle. Siellä oli sitten vielä muutamat yöt tiedossa. Yön aikana tuohon meidän telttapaikan taakse aitaukseen oli ilmestynyt lehmiä. Niiden kanssa hengailtiin siinä aamulla. Ja sitten leiri kasaan, jäätelön ostoon, geokätkön etsimiseen ja tämmöistä ihanaa reittiä ajeltiin sitten eteenpäin. Tulee. Ja nyt ukkosta. Äskeisen videon jälkeen me ajettiin ihan todella kovaa karkuun sitä ukkosta, koska se nousi mereltä ja me oltiin semmoisen vallin päällä ajamassa. Pyörätie kulki sen vallin päällä. Ja me mentiin yhteen shelterin suojaa hetkeksi, mutta sitten jatkettiin matkaa, kun ei se myrsky tullutkaan meidän päälle. Ja tässä kuvassa näkyy sitten, että semmoista henkilökohtaista tilaa ei hirveästi ole, kun on tommonen 3-vuotias mukana. Siinä on Mimmi takki päällä makuupussissa syömässä karkkia ja Iivari on sitten siinä päällä. Silläkin näyttää olevan 2 takkia päällekkäin, tässä oli tosi kylmä. Ja sitten tässä kuvassa näkyy, kun mä yritin tehdä vähän tuulen suojaa tähän laavuun. Siinä on pyöräkärri ja pyyhkeet ja paidat ja kaikki viritelty siihen, että olisi pikkusen ees lämpimämpää.
Tässä näkyy vielä päivänvalossa ne mun tuulenestoviritelmät. Sitten pyöräily lähtö viivästyi, kun oli ongelmia renkaan kanssa. Sitä herrettiin vaihtaa siinä. Ja sitten ajettiin pyörillä sinne satamaan päin. Tuli aivan hervoton vesisade ja raekuuro. Sitten kun vihdoin päästiin sinne laivaan, niin mentiin siellä vaan vaihtaa kaikki kuivat vaatteet. Laivassa Saksan puolelle saavuttu ja Mimmillä oli taas rengas tyhjä. Tässä sitä vaihdetaan siinä heti niin kuin laivaterminaali ulkopuolella. Sitten mentiin tonne leirintäalueelle ja se oli kyllä iso pudotus tuolta niin kuin Tanskan ihanasta luonnosta asuntoautojen, asuntovaunujen valtaamalle leirintäalueelle, koska Saksa on kuitenkin kunnostautunut tässä automatkailussa. Siellä ei ollut niin kuin telttailijoille juurikaan mitään, kuten olen tuossa laittanut Instagramiin tällaisen valitusviestin. Meidän ainoa reitti oli tämän sillan ylitse ja me katsottiin, että me ei päästä sinne, että mitä ihmettä. No lopulta löydettiin sitten se bussi, joka kuljettaa ihmisiä sitä yli. Ja sillan oli siis rikkonut joku myrsky. Sitten ajeltiin maalaismaisemissa eteenpäin ja leirintäalueelle, joka oli kyllä koko reissu hirveä leirintäalue. Siellä oli tosi huono tunnelma ja siellä sai niin kuin omaa vessapaperi kädessä, piti jonottaa sinne vessoihin ja vedestä piti maksaa. Ja sitten siellä kuitenkaan ollut oikein mitään palveluita ja ei uudestaan tuonne. Sunnuntaina me pyöräiltiin sitten Itämeren rantaa pitkin ja käytiin rannallakin. Mutta ranta oli tosi täynnä turisteja. Saksassa oli alkanut nuo kesälomat. Lübeckin leirintäalueella oli sitten tämmöinen nainen kissansa kanssa. Ne teki noita pyöräreissuja kahdestaan. Oli kyllä ihana. Siinäpä se sitten sunnuntai meni. Maanantaina lähdettiin sitten tuonne Lübeckin vanhaan kaupunkiin. Siellä vietittiin päivä. Se oli kyllä tosi kiva. Ja illalla polkastiin sitten Raavemundeen. Vietiin kamat sinne leirintäalueelle ja käytiin vähän siellä kylillä pyörimässä ja syömässä. Koitettiin löytää kebappia joka paikasta. Ja lopulta löydettiinkin ja syötiin sitten siinä puistossa. Sitten saapui seuraava päivä. Ja me oltiin koko päivä oikeastaan leirin purkamisen jälkeen siinä Travemünden kaupungissa. Me käytiin puistoissa. Iivari nukkui päiväunet kirkon pihalla. Syötiin jäätelöä ja odoteltiin, että illalla pitää mennä laivaterminaaliin ja sitten se laiva lähti yötä vasten. Oli pitkä aika odotella loppujen lopuksi siinä terminaalissa. Siellä piti olla tietyn verran aikaisemmin. Mutta kyllä se siinä lopulta päästiin sisälle ja odoteltiin vielä, että hytit on valmiit, että päästään nukkumaan. Huomio, huomio. Olemme saapuneet Suomeen! Tattaraa! Vietettiin vielä yksi yö Suomeen saapumisen jälkeen 3 siellä pääkaupunkiseudulla. Ja sitten sen jälkeen mä ja Iivari lähdettiin kohti Kuopiota junalla. Ja siinä oli vielä semmoinen homma, että oli ratatöitä. Eli me ei päästy junalla Kuopioon asti. Iskä tuli onneksi hakemaan meidät Suonenjoelta, että ei tarvinnut ajaa enää loppuun asti. Mutta ylipäätään toi reissu oli aivan mahtava ja huikea. Ja meille tuli matkaa joku päälle 800 kilometriä. Ja todellakin lähtisin uudestaan, todellakin haluan lähteä uudestaan. Ja haluan kannustaa kaikkia, että lähtekää kokeilemaan pyöräreissua kotimaassa, ulkomailla. Tanskaa voin suositella todellakin. Menkää Tanskaan, seikkailkaa, tehkää isoja reissuja, pieniä reissuja, mitä tahansa reissuja. Ja mikä se on se teidän tahti ja teidän porukka, tai sitten ihan soolona, kunhan seikkaili.